Kello on aamu. Kello on aamu. Hirveä flunssa. Tässä laulaa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Hei. Finrex aamiainen on nautittu. Ja kohta lähtee. Kerropa Elias sit, mitä me ollaan 4 tunnin aikana saatu. Yhden laulun säkeistä. Mutta ne on hyvää kuulosta. Vähän tukkonen olo meinaa olla ja näin poispäin, mutta kyllä se tästä. Illalla on Heviä klubi. Joo. Meillä on vähän niinku kertsit purkissa. Hyvä homma. Erittäin hyvä. Jyväskylä Rock Action. Rock Action. Hyvä meininki. Ollaan saatu taas jotain nauhalle. Ihan kun tää klikki meni se ihan perseelle. No. Show your face! Tää klikki ei muuten mene yhtään niinku tahtiin. Saatana. Äänilis myös Virtanen. Komea lakki. Eiks monikäyttöinen. Toisinpäin on baristi ja toisinpäin äänittänyt. Voinpahan sanoa, että on äänittänyt jotain meidän levylle ihan konkreettisesti. Niin siis painanut rekkiä. Niin. Ja stoppia. Vitun raju. Ja otti juhlaa. Mikä se? Tuo oli, ei siis joo. Eli Se on muuten ihan ihmeellistä, että täytyy puoli tuntia miettiä, että saa niinku tuolla, että siinä on yhteensä 2 eri ääntä. kun menee keskimmäinen tulee näin, ja sitten ne tulee... Mulla on kädet valmiit. Tulee ylhäältä ja alhaalta, sitten tulee tälleen ja tukee vähän aikaa ja sitten leviää tälleen. Mistä biisistä on kyse? Asimos. Okei, hyvä. Superjuhla. Mun mielestä se on ihan hyvä. Laitapa se ylempi vielä tähän. Ready to go. Oota. Eero. Ai sitä kiinnostaa vituusti. Ai sä oot siinä. Kauan sä oot kuvannut. En mä kauan.